Keskialueella Vehviläinen siirtää kiekon laitaan. Osteen vääntää Humalojan kanssa. Sitten tulee Lennart Petrell, taklaa erinomaisesti. IFK ottaa riiston hyökkäysalueella. Tuomas Nykl pystyy levittämään maalin taustalle Mäkelälle. Uudestaan Koivisto. Ja Petrell tuntuu ainakin olevan sillä fiiliksellä liikenteessä, että tänään muuten sitten paukkuu ja taklataan. Tilanteeseen tulee Patrik Karlsson. Sopanen pelaa maalin kulmalle. Siinä on Tyrväisen paikka ja Vehviläisen erinomainen torjunta. Taisi olla siinä vähän niin kuin ottelun paras paikka. Lumisade myöskin hieman tihenee Helsingissä, kun Kivihalme pyöräyttää laukauksen. Se jää matkan varrelle ja vielä tulee Saku Mäenalalle. Pelaa Leskiselle. Leskinen laukoo! Ja laukoo! Ja nyt on sitten sillä hilkulla, että ehtiikö Summeri soittaa. Verkko pölähtää, kun Ville Leskinen tinttaa. Ja Kärpät tekee tämän ottelun avausmaalin. Ja onko siinä sitten tarkistamista? Se oli nimittäin aivan sillä hilkulla, että onko tämä maali syntynyt nyt sitten peliajan puitteissa vai ehtikö Summeri soittaa, mutta sitä varten täällä on videotarkistus, jota nyt aletaan suorittamaan. Summeri ehti vain soittaa. Peliaika oli loppunut, kun kiekko oli ylittänyt maaliviivan, joten 0-0 lukemista jatketaan. Niklas Lasu tulee, Salmi mailaa siellä kainalossa, ruotsalainen laitaan. Kärpät kaivaa kiekon. Heska laukaus, epäonnistuu. Osteen blokkaa. Heska, levitys ja komea maali! Ville Leskinen avaa hanat täällä Helsingissä ja tämä maali hyväksytään. Leskinen vie Kärpät 1-0 johtoon. Ja oli kyllä komea pakin Sean Heskan levitys. Oli, käytti siinä tahallaan Osteenin jaloissa kiekkoa ja Osteen ei nähnyt missä kiekkoa. Ei ole tänään Heiskaseltakaan vielä nähty sellaisia liigassa normiotteluissa tavanomaisia isoja nousuja, kun kiekko tulee takalaudasta ja Charles Beltran katkaisee 6 ottelun kuivan kautensa. Kiekko tulee maalin kulmalle ja Beltran pistää Kärpät 2-0 johtoon. Ja IFK ottaa tähän väliin aikalisän. Siinä on purkumahdollisuus, mutta O'Connor painaa kiekon. Ja se tulee aina Veini Vehviläiselle asti, mutta Vehviläinen on maalillaan hereillä. Ja sitten tulee alivoimalla Kärpät. Junttila pelaa loistavan paikan. Ja Mikael Rooma painaa alivoimalla Kärpät 3-0 johtoon. Kyllä toi kaksikko, kun se on alivoimaa pelaa, siinä pitää olla koko ajan hereillä. Junttila liigan nopeimpia jätkiä, sitä siihen Ruohomaa vielä mukaan, joka pystyy ampumaan erittäin hyvin, pystyy myös jakamaan kiekkoon. Niin Karlsson antaa taustalta tukea. Sitten Sopanen. Kova prässin alta vielä kiekko pelataan Juhani Tyrväiselle. Tyrväinen, Karlsson ja laukaus! Oliko? Aivan yläpeltiin! Onko maalissa? Kyllä on maalissa! Patrik Karlsson kaventaa 3-1. Oli komea kiskaisu ruotsalaiselta, joka ei maaleilla tässä tällä kaudella ole mässäillyt. O'Connor, Malinen. O'Connor laukoo, jää matkalle ja paikalla on Oliver Kaski ja IFK on maalin päässä. No niin, mitä tapahtuu tiistai-illassa? Lumisade tiivistyy ja tunnelma tiivistyy. Heiskanen, Tyrväinen antaa siihen ja sitten Karlsson ja numerot 3-3! Herranen aika, mikä ottelu! IFK tasoittaa ylivoimalla, kun minuutti on kellossa aikaa. Näin tulee Ruohomaa. Yksi maali tänään, Ruohomaa vetää jalkakikan ja hakee paikan ja painaa kiekon maaliin! Mikael Ruohomaa! Jalkakynää ulkojäällä ja tämä homma pakettiin. Komea maali, komea ratkaisu. Ruohomaan illan toinen. Kärpät voittaa.